Aha. Terve vaan tiistakki iltapäivä. No vehkeet äijättät. Vois poikki. Kuumat on renkat. Eli tästä joku kommentoi, että tästä puuttuu nuo pinnapultit niin sanotut tuosta. Niin sanottu tästä vinssistä. Näinkö on? Näinpä on muuten. Puuttuu pinnap, ilman kun se levähtää tuo. Perkele. Niinpä on. Nää tuossa kato, onko ne haleena joskus nuo, jotta se on? Sen takia ainakin tuo toinen näyttää, että tuo halee. Kun olisi sopivua tuota kierretankoon, niin tekisi nuo pinnapuutit. Sen takia se levähtää tuo levähtysalue. Tavallaan sen takia se eilen pääsi tuo, tai toissapäivänä itse asiassa. Tätä tuo katsotaan huomenna, kun minä eilen tein tämän videon. Sen takia se levähtää piässöä tuonne väliin tuo. Kun minä tuolta sitä autoa vejin, niin kun tältä, tuolta kyleltä oli tuolla, kun hinnauskoukkua siinä ei ollut, vaan se piti tuonne alustaan laittaa tukivarten kiinni, alatukivarten. Että sai sen auton kyyttiin. Niin se piässä siinä ihan tuonne reuna, jossa on vähän käppyrä ollut, niin se on vetäisyt tuonne moottorin väliin. Että ei siinä sen kummempaa sitten tapahtu. Ja se kun levähti, niin se ei sitten, tuo voimansiirtoakseli ei yltänä tiellä vaihteiston asti. Se meni kuin jummiin koko paska. Tuohon pitää ehtiä muutama milli on pinnapuuttia. Saas ainakin yhden tuohon. Tuo on lohena kyllä nuo korvalliset tuolta puolen. Joku on joskus purkana tämän ennenkin tämän vinssi. Sen merkki, sen eillä on tämä. Mutta ei ole tuo pois ja ajan vietiin tuosta hautumasta. Niin Hallin varjon suoja. Kyllä on primeerakki. Pitäisi askarrella sitäkin tässä jossain vaiheessa. Tällä viileempi on täällä hallissa. Mutta tuo alkaa. Vähän vielä muotoilen sitä ja kittiä pielle, kittiä kanssa ja tuolta paikan tuolta, niin sehän laakkaa sille olla. Ei se tarkoita mitään näyttelyesinettä ottaa sille. Marjon suojan ajan tänne. Viijäti! Kuumaa hiekkaa. Aikoina ala-asteella oli tuo opettaja, joka Liisa Tavia kuunteli ympäri vuorokauden. Siitä jäi mieleen. Liisa, Tavin Liisa, living taas. Living in danger. Mulla sitä pitäisi katsoa, ihan olisiko mulla tuolla. No ei kyllä noin ohutta tuota kierretankoa ei soita maha olla. Niin sais pinnapultit tuohon. Pinna tiukalla sais sitten olla. Enpä oo ihan varma, onko tuolla
alakerrassakka. Pitäis kahto. Se pinnapultti, sen takia se pääsee leviimään tuo vinssi, koska se on se pinnapultti. Ja tää on aika jääkkä pelti tuossa alla. Niin se tavallaan se antaa kuitenkin vähän periksi siitä. Niin se pitäisi tuosta yllätä vähän ponnistoa kanssa. Mutta sitä ei kyllä ihan suoraan tai semmoista paksua kierretankoa olisi kyllä tätä. Mutta en sitä oikein passu siinä. Pitää katella. En ole ihan varma, olisiko tuommoista kierretankoa. Tai sitten tehdä jostain, että harjateräksestä siihen kierretteet molempiin päin. Se olisi hyvä sitten se kiinni. Ei mulla oo tuommoista kierrettä. No ohutta kierrettankoa ei. Tällä on vielä juomista on tiellä. Pitäis noita viedä tuonne jääkuoppiin noita. Tässä on vielä silloin kun aloiteltiin rakennusta. Olisi hirmu kuuma silloin. Niin mä toin tänne juomista jos haluat juua. Ei ne sitten terveesti juonneetkaan näitä limppoja pois. Siitäkin jo aikaa. Aikaa siitä mennyt on useamman metrin. Joo. Tuossa muuten paranperiin ne vähän aiheuttoi tuo, kun nyt peitti tuo vetopiste, mutta enpä ole peittänyt, kun siihen näköjään tähän saa laittottuun tämä vetotapi. Tuolla tavalla. Julman näköinen hyökkeä. Nyt on viiät agri hyökkeä tuota purroihin. Jalan irti purro kokonaan pois minun. Niin tuohon saa tuon vetopiste. Vetopiste! Mä en tiedä. Tätä kirjoittaessa en vielä tiedä, kello on vasta vähän yli kolmen. Jotta tullut, kun sä olit jossain vaiheessa, niin kun mä niin kanssa tuon Skodan noita iskunvaimentajat laitettaisiin. Ei se se ei sitten niin tämä ei ihan varma ollut tätä milloinkaan. Mutta tänään kävisi kyllä katoutta. Minkälainen homma. En nyt yöllä lähde, mutta jos on niin vaihdettais ne. Särräyttäis ne iskunvaimentajat. Shock observerit vaihtee. Pitää ottaa tuohon tuo lankku kyytiin ja tuolta se rengas sitten. Rengas matkalla olla. Tämä pyörä. Ainakin varapyöräksi ainakin tämä. Thank you.
Thank you.
siinä kovupuskassa vähän varjossa suojassa. Välillä kävin tuossa uimassa vähän epäissä. Tän toi jo kuuma tuli heti, kun etikäkki. Merhun perkele. Mä kyllä tullut ihan mieleen semmoset vanahan kansan minun nuoruudessani kesät, ne oli tämmösiä. Ne kesti 8 kuukautta ja olivat näin kuumia. Tullut ihan semmonen nyt mieleen, että lapsuuteni kesät, lapsuuteni savotat tullut mieleen. Tämmösiä ne on. Se oli kyllä jännä silloin. Tuntuu, että kesä kestää 30 mutta kesää kestää vaikka mitenkään. Se on sitten lapsen mieli, semmoinen lapsen höpeere on höpeere. Aikuis höpeere on nyt, niin lapsen hölömä oli silloin, niin tuntui, että iäisyyden kestää kesä. Tähän se nyt sitten ihan kestänä iäisyyttä. Tekevät tuota ainetta tuota pultinirrotusainetta minun laitto tuohon noihin iskareihin pultteihin, jos hyvinkin saisi ne auki jollain tavalla. Nehän ne on, ei siinä muu ole tuossa. Tää on aina paljon muutakin tuossa iskarin vaiheessa. Penetration oili on tässä. Penetration oili. Penetration oili. Penetration oil. No, penetration oil. No. Penetration oilia. No, penetration oilia tuu. Skootan panna. Penetration oilia, ne rupee hommat skuaa. Penetration. On siellä semmosia juhmuja on. Mustia piliiviä. Saattaa noista ne jyrräätte vaikka lunta kuin tuota vettä. Ja on nyt tämmöistä vähän hirvittää täällä syrjäseuvulla, minkälaisen löylyn se tekköö tämmöisen jälkeen. Tämmöisen helteen jälkeen. Pannaan sitä penetration oilia tuossa skoutta porukalla. Penetration oilia. Penetration oilia. Perkele. Kuvaa. Nyt se on kuvaa. Nuohan ne on sillä tavalla, että saattaa olla aika tiukassa, pojat, nuu. Pannahan ne vähän penetration oilia. Vai hommat kulaa penetration oiliasi. Ei käänny niskat. Tän tuon niin penetration oilia vedet. Sais nuo auki, no ne on nuo puntit. Puntti tutisoo sinne. Joo.